terve, se on Jorma 2090 täällä taas. Tänään mä pelailen Just Cause 2. Äsken Frapsi vähän silleen lagas, tai no mä en lagasi ite, koska mä en osannut oikeita nappulaa painaa, että se olisi rekordannut, et mun videot. Ja taas pitää kuunnella tää tylsä radio. En jaksa kuunnella. Mä pelaan tätä peliä niin silloin kun haluan ja miten ja ihan miten haluan. Hyvä. Noniin, nyt tää toimii taas oikein. Ui. Tässä on aika huonot jarrut tässä autossa. Ding ding dong ding ding dong ding dong. Oh my gosh. Ei kiinnosta. Presidentti panaa. Vitsi kun mä en haluais edes, että se on presidentti. Vitsi! Miksi tää ei mene sinne minne mä haluan? Ei kuulu nää äänet kunnolla. Settings. Voi se. Joku 4 varmaan. Sitten takia mun pitää näitä grafiikoita aika minille, koska niin tää muuten bukaa tää peli vähän. Panau. Toi on hienompi kuin toi mun. Älä yritäkään karkuun. Mun pitää jättää järven, tää on niin huono. Jorman mielipiteet vaihtuvat Just Cause 2 aika nopeasti. En saa ruveta leikkimään. We dirty oh gosh. That are not good. Not good. No, tohon sitten. Noin. Ui, päästään vähän eteenpäin nopeammin. Mä hakkaan sut kohta. Eiku, mistä se hakkaskaan? Kuusta. Kukaan ei voinut huomata tota. Nonni! Headshot kohta. Dodi! Ei sulle voi käydä mitään tosta. Lentää kuin mikäkin. Tuo autokin räjähtää kohta. No niin, kaos. Kaostahan siinä pitikin aiheuttaa. Vitsi, ei mua pelota. Siis nää rikko sen talon. Ei kun ton auton. Aha, jaahas. Vai niin, ja siinä kävi. Jorman eläminen loppui nopeasti. Just Cause on, nyt vasta mainitsin. Just Cause on todella hyvä peli. Siinä voi pelata vapaasti, jos haluaa, ja voi tehdä tylsiä tehtäviä. Voi tehdä tehtäviä. Paremminkin sanottuna tylsiä tehtäviä. Sillä näitä ovia saa auki. Nyt mä ruoskin tota ovea. Mä rakensin tästä F:llä nopeasti noin kyytiin. Sitten siitä kyytiin noin.
On kyllä hyvä. Tätä autoa mä en romuta niin kuin mä viime feikki-jaksossa tein. Mä en edes kuvannut sitä. Sen takia se kusisee, koska mä en kuvannut sitä. Mä luulin, että mä kuvaan sen, mutta... Miksi siinä meni hyvä auto ja mä vaan ajan sen päältä? Vitsi. Nyt se on ihan romunen. Melkein. Kun on mini Hamai Oldman. Niin, vitsi. Mä laitan tähän tämmösen. Mä en päästä niitä tähän. Ette pääse. Voitte jää sitten siihen oottamaan. Oh. Ai. Au. Vittu, mua ei kiinnosta. Noin. Alas tuo herra. Mä voin tän tommosen konekivärimiehen jollakin pistoolilla. Aika vammaisia ovat nämä tyypit. Nonni. Mä ammun teidän kaikki kuule ite. Skype-puhelu. Taidankin lopettaa tänään tähän. Kuvaan joskus uudestaan. Moro!